oikein nopea, älä jälkikäteen näemme yli 10, oikein tiukka, jatka, vasen helppo, älä pidä jarruit oikein plus, älä 10, vasen tiukka, kierrä kivet, aukeen, jatka, oikein täys miinus, huomio 15, jarru vasen oikein lava, pidä ja aukko kapea vasen plus yli, pidä, suppuun. Loiva sisästä. Lopussa jarru 5, liukas vasen nopea, älä 2. Oikein takaa. 101 ylös vasemmalle. Kuormit vasen täys miinus, lopussa yli 3. Kyvyt vasen täys. 61, jarru älä, ahne puta oikein plus 2. Lopussa vasen tiukka pidä. Lopussa assulle. Ja lyhyt oikein täys alas. 8. Stop. Kolmikki oikein helppo. Sisästä pidä. 2 asiasta pidä ja vasen hidas serpo. 4. Hae lyhyt oikein loivat sisästä yli. Soraa. Stop. 32. Oikein miinus. Ahne. Soralle 3. Kolmikki oikein täys yli. Jarro 15, lyhyt oikein sisältä pidä, ja stop, vasen plus, kääntä yli, älä 15, kirraava, takaristeys, älä betoni, älä betoni. Jatkaa väistä oikein tiukka kivet, 4, kohtaa oikein hidas, serpo älä, 2, 50 K2 osa lopussa kääntää, 3, vasen nopee, pidä. 15. Liukas oikee tiukka kirraa nopee. Sukkuun. Vasen oikee täys. Aukko 3. Kolmikki vasen plus ylös. Älä. 6 yli. Tarkka vasen eri yli heittää. Älä. 9 oikeelle liukas jarru kapee. Lopussa oikee plus älä. Kirraa 15. Lyhyt oikee tiukka. Sukkuun. Aukkopuolikki on tiukka. Sukkuun aukkopuolikki on tiukka. 8. Hae tärkeä lyhyt oikean kivi. Jarro 31. Puttaa vasen K. Aukeen kolmikkiä eri. 352. Puttaa urat. Stop. Aukko oikean yli. Pidä 15. Stop, aukko oikein yli, pidä 15, lopussa sen K kääntää, älä. 61, muista vauhti pois. Kolmikki oikein M, kierrä. Ja vauhti V, 15, vasen täys, 5. Jarro maali liukas, kolmikki säämy yli. Ota vielä vähän pois, pois. Watch WRC Plus on all devices. WRC Plus, all live.